Huomenta. Ja tuo Antti käski tulla tänne kanavalle niin kysymään, että onkohan se nyt ihan soveliasta tulla heti maanantai-aamuna esittämään näitä asioita tänne Puutukkurin kanavalle. Niin samalla sitten sanoi, että se vesijohtoputken, niin ne kiertteet, jenkat meni vähän väärille jenkulle ne liittimet, niin saattaa piuata ne vesijohot teillä sitten. Niin, ja se haittaa, eipä mitään haittaa, se Antti laittoi ämpärit sinne alle, niin saatte sitten saunavet samalla siitä, kun ne piuvaa ne putket. Niin semmonen sitten homma. No niin, se oli Antti Jopet Show yksi hahmo, oli Antti, putkimies Antti. Sillä sunnuntai-aamuna tuli sanomaan pariskunnalle kuuelta, että niin Antti käski tulla sanoa, että me ei tänään tullakaan töihin sitten sunnuntai-aamuna. Niin mullakin oli tuossa viikonloppuna sitten kaiken näköistä muuta touhua, niin en ollut sitten videolla. Tämä rekkakortin, niin katon näitä arvosteluja täältä, niin ajoneuvon käsittely ja hallinta asteikolla 1-5. Muiden tienkäyttäjien erityisesti jalankulkijoiden ja pyöräilijöiden huomiointi 5. Liikennetilanteiden ennakointi ja hallinta 4. Ihan muodon vuoksi, kun parissa risteyksessä tuli vähän huljakammin huljaudin ristukseen. Mutta pysähtyy kuitenkin. Oman toiminnan hallinta 5. Melkein kaikki oli. 1 tuli 4. Sitten toinen asia. Mulla on paljon asiaa muuten nytten. Paljon tärkeää asiaa. Nyt ensinnäkin arvotaan täältä marraskuun lahjakortin voittaja Puutukkuri verkkokauppaan. Mä oon luonut sen 50 €, mutta tässä on ollut niin kiirettä, että ei ole joutunut näihin videoille sitä tehdä. Niin marraskuussa tilausten teheneen kesken, niin täältä lähti arvonta käyntiin nyt. 160 tilaajaa marraskuussa. Kiitos taas kaikille. Nöyre, kiitos. Ja täältä arvotaan lahjakortin voittaja Puutukkuri verkkokauppaa. Miten mulla on noin tarkka näky, että näkyy tuo rullain tuolla, vaikka pitää mennä näin päin. Ja tuossa nyt on hiiri jossain kohti. Tilaajanumero 2061. 2061. Ilari Pyhtäältä voitti 50 € lahjakortin. Ilari Pyhtäältä, tilausnumero 2061. Ole hyvä, Puutukkurin lahjakortti 50 €. Lähetän koodin, sen voi käyttää tuolla verkkokaupassa. Se oli siinä. Ja 50 € lahjakorttiarvonta vielä ainakin nyt joulukuussa on menossa. Katsotaan ensi vuonna. Mutta muistutan vaan, että kannattaa jatkaa tilaamista sieltä Puutukkurin verkkokaupasta. Nyt on mulla kovia paineita, on inventaario tulossa tässä ja mun pitäisi saada myymälää tyhjäksi, kun ei jaksa laskea 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, kaikki yhdessä koos. Sitten tämä panna Puutukkurikkeleitä tuohon. Tämän Puutukkurin kultainen kirves -palkinnon voittaja, olen ollut hänen yhteydessä. Hän on tänä vuonna kovin kiireinen, mutta lupasi, että tammikuussa kerettäisiin ottaa tämä kaala, mutta eihän me tammikuussa sitten mitään 2019 kaaloja pian, niin julkistetaan tämä nyt ja hänen luvalla sitten niin saa kertoa. Puutukkurin kultainen kirjospalkinto 2019 vuonna on Kari Hotakaiselle. Vuoden sykähdyttävä teko, että Kari otti yhteyttä ja lähetti oman kirjansa signeerauksilla, niin Puutukkuri laittaa tämmöisen palkinnon sitten. En tiedä, onko tämä nyt ainut kertainen ja ainutlaatuinen, tuleeko tätä kaudelle 2020, sitä en vielä tiedä. Karille lähetän tuon pökälleen menemään sitten. Kiitos vielä Karille, että laittoi Kari Hotakainen, Finlandia-palkinnon kirjailija, niin tosiaan laittoi. Ja on lukenutkin niin pari kirjaa tuolla aiemmin Puutukkurille ja sitten terveisiä lähetti täällä
takasivulla minulle ja Metsämanille myöskin, niin saako lähettää terveisiä, niin puhutu kurille sitten. Kiitos vielä. Joko minä sanon, että kiitos? Jos en sanon, niin kiitos vielä. Siitä. Sitten niistä tarroista, näistä teidän autoihin ja näin muodoin, niin en ole lähettänyt vielä, mutta näitä lähetetään tässä nyt, kun keretään. Tuon tarran liimausohjehan on semmoinen, että tuo alapohja pois sieltä ja saippua vettä siihen pinnalle ja saattaa liikuteltua sitä tarraa ja ilmakuplat ja veet pois sieltä alta. Ja kylmässä ei kannata töhöttää sen kanssa. Pitää olla ehdottomasti lämpimän puolella hyvästi, että tuon tarra saa jutkaistua paikalleen, mihin sitten laitattakaan. Puuhu eikä kiveen se tartu, mutta lasiin ja auton teräspinnoille ja tämmöiseen tarttuu. Ja laittakaa semmoiseen paikalle, että puutukkuri olisi sitten niin kuin liikenteessä siellä teidän kalustossanne ja näkyisi vähän muillekin. Kohta katsotaan sitten niitä oikeasti inventaariopoistoja ja muutamia tarjouksia ja esittelyjä. Mutta puutukkurin tämä huutokauppa on lähtenyt railakkaasti liikkeelle. Aivan mahtavan 151 kirjautunutta käyttäjää tähän maanantai-aamuun mennessä, kun se on muutama päivä siellä nyt ollut. Ja vain minun kanavalta on tullut markkinointia, että varmaan Metsäman ja jos muutkin tubettajat, isommat tubettajat, niin haluatte esitellä tätä puutukkurin huutokauppaa tai yleensä toimintaa, niin saa olla minun yhteydessä. Sitä katsotaan minkälainen systeemi ja mitä siitä maksetaan palkkio teille sitten tietysti tämmöisen mainoskentän tekemisestä. Näin se asia etenee. Tämä huutokauppa on niin iso juttu tietenkin, että se ihan hetkessä lähe. Nyt siellä on ollut uusia tuotteita ja on myytykin siellä ja myytykin muutama tuote tappiolla sitten, mutta markkinointi hengen nimessä. Sitten sen sanon, että aina kun tekee sen huudon sillä tavalla, että voittaa sen huudon ja se on hyväksytty se kauppa, niin pari päivää aikaa maksaa. Jos ei maksaa ja toistuvia virheitä tulee, ettei maksa niitä, niin tunnukset suletaan. Niin emme keskustele sitten niiden kanssa, jos huutaa siellä eikä maksa tuotteita, niin kahden vuorokauden sisään siitä, kun on huutanut, ne tuonne ehtoihin tulee. Ehtoihin on muutamia päivityksiä laitettu muutenkin. Eli menkää sinne puutukkurin verkkokauppaan ja sieltä voitte katsoa tietoja kaupasta. Tänne on päivitetty nyt. Huutokauppaohjeet on päivitetty tarkemmin ja myy helposti puutukkurin verkkokaupassa. Eli onko sinulla tuotteita, koneita, työkaluja, mitä tahansa kauppatavaraa, jonka haluaisit vaihtaa helposti rahaksi? Myyntiin laitettavat tuotteet on oltava ehyitä tai selvästi kerrottava, että myydään rikkinäisiä tai korjattavaksi. Kaikenlaiset petokset täyttävät kaupankäynnit puretaan ja ostajalle palautetaan rahat sekä myyjä lunastaa omalla kustannuksellaan tuotteensa koneensa takaisin ostajalta. Toimi siis reilusti, niin homma toimii. Lähetä sähköposti rane@puutukkuri.fi ja laitetaan rahaa liikkeelle. Ja nyt loppuu akku yhdestä puhelimesta. Eli 1. Lähetä Ranelle kamppeistasi kuvat ja mahdollisimman hyvät tiedot ja kuvaukset. 2. Kerro hinta, mikä on alin hintasi tuotteelle, jolla sen saa myydä. Kerro myös sisältääkö hintasi ALV, jos olet yksityinen henkilö. Tällöin tuotteesi sisältää marginaaliveron tai on yleensäkin nollaverollinen. Lähinnä tätä tietoa tarvitsee tuotteen ostaja. Jos siellä on siis yrittäjä, niin hänen pitää sitten miettiä, saako arvonlisäveron hyödyn siitä vai ei. Mikäli myydään käytettyä tuotetta, joka ei sisällä arvonlisäveroa, niin kannattaa olettaa, että hinnan on oltava reilusti halvempi kuin samanlaisen tuotteen, joka sisältää arvonlisäveron 24%. Eli silloin se pitää olla ainakin 24% halvempi. Puutukkurin myyntipalkkiot on tässä. Me ei oteta palkkiota, jos ei tule kauppaa. Eli uskotaan, että tulee kauppa oikein hinnoitelluilla tuotteilla. Tämä on reilumpaa, mitä monessa huutokaupassa. Ei palkkiota, jollei kauppaa. Sitten siellä on muutamia muita asioita ja lopuksi, että kun kaupat on tehty, ostaja maksanut huutonsa meille, niin lähetätte tuotteet ostajalle tai hän noutaa ne teiltä. Kun ostaja on hyväksynyt tuotteen, tilitämme teille ostajan meille maksaman summan lisättynä mahdollisilla lähetyskuluillanne. Vähennämme sovitut palkkiomme ennen lopullista tilitystä. Ja 7. olisi tarkoitus, sinä hymyilet, me iloitsemme. Eli tosiaan tässä meidän huutokaupassa on niin kuin
se tilanne on se, että täällä on nämä tuotteet, niin joillekin olen nyt määrittänyt, että myydään eniten tarjoavalle. Täällä on selvästi tappiolla meneviä tuotteita tällä hetkellä, vaikka siellä lukee myydään eniten tarjoavalle. Se ei tarkoita sitä, että täällä ollaan voitolla, vaan ne on niinku riskillä sinne laitettu. Tappiolla on kaikki nämä myydään eniten tarjoavalle tällä hetkellä menossa ihan komiasti. Mutta jatkossa, siellä jos ei ole sitä, jos siellä näkyy tämmöinen siis, että näytä, niin se, tämä tarkoittaa, että se ei ole ylittänyt sitä tälle tuotteelle asetettua alinta hyväksyttävää myyntihintaa. Mutta kun se alin hyväksyttävä myyntihinta ylittyy, niin tähän kohtaan vaihtuu tämä myydään eniten tarjoavalle. Mutta vaikka siinä lukee, että myydään eniten tarjoavalle, niin se ei todellakaan tarkoita sitä, että täällä oltaisiin vielä tienaamassa, vai se on suurin piirtein nollahinnalla menossa. Eli sitten teidän pitää vasta ruvetakin huutamaan, että ei lopu hyviäkkiä tämä kaupankäynti, jos kaikkia myyä vai nollahinnalla. Eli näillä olisi hyvä tosiaan tienatakin näillä tuotteilla, että vaikka siellä lukee myydään eniten tarjoavalle, niin ei ole semmoinen tilanne, että nyt Rane on tienaamassa vai. Juuri ja juuri on ehkä ylitetty se alin hyväksyttävä hinta. Ja mikäli se ei ylitä sitä, eli loppuun asti täällä tekstissä lukee näytä, että ei ole vaihtunut myydään eniten tarjoavalle, niin kun viimeinen huuto on tapahtunut, vaikka jos siellä lukee se näytä, niin se tarkoittaa, että se hintavaraus ei ole tosiaan ylittynyt, mutta tälle korkeimman huudon huutaneelle kuitenkin tulee viesti, että millä hintaa sitten lopulta voit lunastaa sen tuotteen. Ja täällä ei vielä ole sitä rakennettu, sitä systeemiä, että näihin tuotteisiin, mihin annetaan takuu, niin siellä ei ole automaattisesti vielä sitä takuuhintaa siellä ostoskurissa, vaan täytyy siinä vaiheessa, kun te maksatte niitä tuotteita, niin lähettää, tai vaikka ennemminkin, niin lähettää mulle sähköpostiviesti, että haluaa ostaa sen takuun, niin mä sitten laskutan sen takuusumman siihen tuotteen päälle, sen tuotteen takuun. Ja näissä tuotteissa on joka tapauksessa, jos uusia tuotteita myyään, niin virhevastuu, ja ne on valmistajan ja maahantuojien. Ja siinä on sitten oma temppunsa tietenkin niitä selvitellä. Sen takia tuo takuun ostaminen voi olla ihan hyvä juttu, että se ainakin taataan sitten, että sen 6 kuukautta tai 12 kuukautta, niin lähes minkä tahansa käytössä, niin sen täytyy sitten kestää. Minkälaiset hyvänsä. Yleensä näillä harrastelijakoneilla ei joka tapauksessa yrityskäyttöön ole takuuta, että se raukiaa periaatteessa, että takuuthan on niin kuin kuluttajasuoja lain alaisia juttuja siinä vaiheessa, mutta jos niihin on annettu takuu, niin silloin kyllä se takuu annetaan sitten yrityksellekin, että semmoisia pieniä eroja. Mutta kuluttajasuojahan ei yleensäkään niinku koske yrityksiä. Kaikki varmaan tietää sen, ettei jankata. Siitä mulle joku sanoi, että olet väärässä tuosta takuasiasta, mutta olen tasan oikeassa. On niin sen verran pitkään näitä tahkunut näitä asioita, että takuu on vapaaehtoinen juttu, mutta virhevastuu on pakollinen juttu sitten, mutta virhevastuu on yleensä valmistajan tai maahantuoja, se ei ole niin kuin puutu kurin, kun en ole tehnyt. Mietin, että mitä ehkä tässä oli tämä näistä, se Antti ei keksi mitään muuta tuohon, niin näytän muutaman tuotteen sitten vielä tuoteesittelyn. No niin, katsotaan siitä. Tuossa on tuo 2x50-wattinen 9000 lumenin tämä työvalo. Tämä on tosi jämäkkä, paksu putki. Kerrostalon korkunen, jos nostaa kaikki nuo putket suoraksi. Ja tämä on hyvä, niin kuin toisen valon voi käyttää vaikka tallissa, jos vaikka joku maalaushomma tai joku muutenkin seinän kittaushomma tai mitään hyvänsä kittaattaa, niin voitte kittaa kovin paljon, teemme ihan hommat sekaisin, niin toisen valon toiseen suuntaan, tai vaikka molemmat samaan suuntaan, mikä siinä, tai mikä taas tuoda estää niin päin sillä. Laitetaanpa tötsöli seinään ja voi mahdoton paikka, kun maailma kirkastuu. Mitä sanotta? Sillä näkisi tuolla valolla kyllä sitten aika hyvästi. Ja siinä on noita 30-wattisia ja 2x20-wattisia sitten myöskin olisi. Näitä ostakaa multa pois. Sitten tehdään semmonen, nämä Arctic Brightin tämän mallin
paneelivalot, niin minä laitan Suomen kovimman tarjoukseen siihen inventaaripoisto. Kaikki valot vielä -10%. Vielä puutukkurin hinnosta -10%. Toi on ihan järkyttävää. Tämä on ollut tosi mielenkiintoinen. Tämähän käy niin kuin lisävirta pankkina tämä. Niin tätä on vielä erää. Tätä on, näkyy myövän porukka 39, mutta mä taidan myyä sen 24,90 nytte. Se on mullakin ollut 29,90 vissiin. 7 sallumeeni, niin lisävirta pankkina käy. Oi että. Sujahtaa auton hanskalokeroon tai pakastimeen tai mihin vaan. Ja sitten oli tämä teräksinen tämmönen, tämmöstä, että on nähnytkään vielä. Oletteko nähnyt tämmöstä? Elikkä homman pointti on, että tämä saa vaikka mihin seinälle roikkumaan, miten vaan, mutta tosiaan niin tämä on metallia. Tämä on jotakin vitteliä seosta. Tässä on 2 valotehua. Ja tämä kans ideana, niin menee tuhkaluukusta sisään. Nämä on jopa 59 euroa ollut, niin nyt 39 euroa kytkitään näitä. Tässä tulee latauslaite tulee mukaan. Katsokaapa näin. Se tulee mukaan. Ja tulee muuten tupakisytytin laturin kanssa. Tämä on 4400 milliampeeri lioniakku tässä. Ja työskentelyaika on 100% teholla 2,5 tuntia ja 50% teholla 4,5 tuntia. No eihän sitä jaksa semmoisia työpäiviä tehdäkään kuin jotain 4,5 tunnin työpäiviä. Kyllähän se 2,5 tunnin eläkkeen niin on come to way. Sitten oli vielä tosiaan niin näistä hintakarkiloista, niin tätä Enhelin moottorisahaa vähän tehokkaampi, mitä silloin minä aiemmin esittelin, niin sitä olisi nyt kans sitten vielä jonkun näin ja myyä se alle 100 joka tapauksessa, niin vajaa 200 euroa sahaa. No minä tässä taas. Nyt tuntuu, että minä olen ihan lyömättömässä vetossa tänne. Minua ei estä mikään muuta kuin noidan nuoli selässä. Ja semmoista ei toivottavasti tuu. Nyt minä laitan näitä tarroja teille ketkä olette oottanut. Ja tässä on vinopino mulla lippulappu ja saatte kaikki tämmöisen kirjeen, jossa on sitten tämä lahjakortin kooti 10 euroa halusitta, eli että. Niin saatta sen, kun se on luvattu. Ja voitte antaa vaikka joululahajaksi jollekin ystävälle. Sitten tätä kirjekuoreen ja annatte hänelle niin sen koodi. Se voi itse tehdä sitten semmoisen lahjakortin ja laittaa tämän koodin siihen ja arvo 10 euroa. Ei tarvitse tätä minun pitkää kirjettä laittaa. Voitte pitää itse sen. Minä hieron kaikkiin näihin lappuihin, mitä mä lähetän teille, niin puutukkurin taikka. Menee kausipilalle teillekin sitten sen jälkeen. Ja sitten pistän tuonne oman boomerikin näin. Näitä on tässä nyt mitähän olisi 20-30 kappaleen välille. No se on 200-300 euroa, kun menee ja tarrat samaan verran ja postimaksut puolet siitä. Niin markkinointirahastosta nyppästään taas sieltä, otetaan pari tonnin seteliä sieltä laatikosta. Nyt tuli tyhjä arpa tuli muuten välissä. Onpa nämä joku vähän tiukalle mennyt leikkaus näissä. Oho. Niin semmoista käsin tosin jatkan tässä hommaa ja kohta jotakin muuta esittelyä vielä tänne päin. Elikkä karkkaa mihinkään. Niin palasin vielä äkkiä takaisin tähän sanomaan että näistä sen, että jos tämä lahjakortin koodi ei nyt toimi, niin paha perikkö sen koodi. Kyllä ne pitäisi toimia kaikki, mutta kun kaikki joutu käsin naputtelee erikseen sen koodin tuonne, niin tilatkaa uusi. Minä kyllä näen, onko se käytetty se koodi sitten vai ei. Elikkä ei pysty puijaamaan, ettäköhän te puijaakaan lähtökohtaisesti, mutta kuitenkin. Ja sitten nyt kaikki, jos ette saa näitä tarroja nyt tässä tällä viikolla, niin laittakaa vielä mulle viestiä, kun niitä sähköposteja tulee niin paljon,
Että mulla on voinut joku mennä ohi, vaikka minä tuolta selasin sivutolokulla kymmeniä sivuja sähköpostista taaksepäin ja etin teidän tietoja, yhteystietoja. Ja jos joku laittaa mulle tietoja, että haluaa näitä tarroja vielä auttoon isompaa ja pienempää kokkoa, tää on se pienempi, vajaa 50 senttiä ja sitten parikymmentä senttiä näinpä oli tämä ja isompi on paljon isompi. Niin teidän pitää laittaa nimi, osoite, puhelinnumero, että posti tietää sen lähetyksen tuo sitten teille. Näitä vielä jonkun verran on, isompia tarroja ehkä on enempi, mutta ei hirveästi enää ole mahdollista tässä vaiheessa varjobudjettiin jouduttaa jo siirtyy nimittäin sen jälkeen, jos tämä budjetti syy. Näin se homma etenee, pojat. No niin, nyt minä haluan esitellä tämän Einhellin akkuimurin ja minä olen nyt saanut kasvatettua tämmöisen komian rastatukan. Ja mä toistan tällaisen niin kuin tämän imu ja puhalluste on tässä tehon. Tässä on nimittäin semmoinen ominaisuus, että tätä voi puhaltaakin tällä vehkeellä. Tämä on varsinainen puhallus tämä homma. Mulla on nyt 3 amperitunnin Einhellin akku. Ja voi sanoa, että tuossa viikonloppuna, kun remontoitiin meidän Helsingin Itäkeskuksen myymälää, niin noita Einhellin tuotteita käytiin esimerkiksi akkusirkkeliä, ihan mielettömän hyvä oli tuo akkusirkkeli. Mä voin villaukseltaan näyttää sen tuossa. Koivuvaneerilevyjä veeltiin siellä ja ynnä muuta. Sen takia minusta ei ole ollut kiirettä. Niin Einhellin akkuimuri, tämähän on toista 100 euroa monessakin paikassa. Taittaa puutukkyrillä olla 99 ja nyt on kamppi siitä 69 sitten. Rosteri säiliö, täällä on renkaat alla. Tämä on hirmu kevyttä, ei paina kuin vissiin vähän yli 3 kiloa. Ja sinne vain voi ostaa sitten akun ja latauslaitteen, jos ei ole jo hankittuna, niin omanlaisen ne saa kans etukkaasi nyt tuosta hyllystä käsin tosi. Ja siinä on märkä imuri ominaisuus, kuiva imuri ja pölyimuri. Sikäli jos niillä on eru. Ja täällä tulee näitä putkia. Mattohommeli. Kyllähän tämä käy vaikka kotiin ja tuossa on roisimpaa toimittaa sitä kotona ja suolattimia ja vehkeitä tulee mukaan, niin ihan vaikka ykkösimurista. Ja immee tosi hyvin, ei sitä ei päästä muuten minikään sitä asiasta. Laitetaan tulille se. Ei kun nyt se puhaltaa. Näettäkö miten tukka lepahtaa? Se oli tuolla puhalluspuolella nyt, mulla näköjään. Pannaan tänne imupuolelle, eli täällä voi puhaltaa vaikka mitä tahansa pölyjä pöyviltä. Ruoanmurut pöyviltä puhaltaa lattialle, jos ei halua imi. Ja tuosta sitten imuri päälle. On hyvä imu. Otetaan tuo rekvisiitta pois, niin on kyllä hyvä imu tässä kun akku on täysin ja 3 amperitunnin akku riittää, niin tähän saa 4 ja 5.2 ja muita. Niin tästä näppärä imuri muutes nyt kahtukkaammin hintaan, kun että saat tavallista pölyimuria ja tällä rahalla no 3-kertaisen hintaisia näillä ominaisuuksilla. Kyllähän se niin on, että Einhell on parantanut näissä akkukonneissa mainettaan niin kuin sika-aitan juoksua. Siitä ei pääse mihinkään. Tämmöisessä hienossa laatikossa ja näin. Mitä täällä sanotaan muu? Järkevää ei mitään muu. Mäpä näytän sen sirkkelin teille vielä. Tässä ei ole nyt akkua, niin on aika kevyt sirkkeli ja sitten mikä tässä on maan mainio, niin tuo on tosi ohut tuo terä. Elikkä ei rasitu tällaisen sirkkelillä turhaa sitten akku eikä muut kuin mahdollisimman ohut tuo terä. Ja mä leikkasin semmoista kupariputkea poikki tällä ja alumiinilevyyn vetäisin semmoisen ison alumiinilevyyn vein poikki. Tässä on kova pala terä. Ja sitten taas maneeri. Ja tuolla samalla akulla niin 2 päivää jyskytin niitä levyhommia siinä. Ja on kellistykset ja kallistukset tässä. Nopeat pikasäädöt löytyy. Tätä voi katsoa joskus tarkemmin, nyt on semmoinen
käytetty kone nyt, mutta testasin tämäkin ja on hyvä. Näin hyvää sirkkeliä ylipäätään on ollut meikäläisellä koskaan johollistakaan ja nyt on akkukäyttöinen vielä kaiken lisäksi. No toivottavasti tuosta nyt saitta, että sen takia oli tuo tukka tuossa rekvisiittana, että vähän jos sitä sai ospittaa, että minkälaiset tehot on, niin laatukas Einhell akku imuri, niitä on pieni erä, muutama kappale erä vielä. Ja muutakin nyt vielä kerkiä ennen joulua, me rivakkaasti täällä pakataan ja muistakaa se, että nyt uutuutena Puutukkurin huutokauppaan voitte lähettää tuotteita myytäväksi. Meillä on edulliset hinnat siellä. Mä oon laittanut nyt sen päivitin viimeisemmän mukaisesti hinnan. Missä huutokaupassa näin niin kuin Suomen toiseksi suurin huutokauppa tällä hetkellä verkossa, niin missä saatta ei kuluja ellei kauppaa. Siinä suurimmassa, että ainakaan. Se on aina menneet kulut monta kymppiä. Tuli kauppa, eli ei. Mä voisin kertoa tarinan vielä tähän loppuun, mistä mulla tuo huutokauppa-ajatus niin kuin lähti ärsyntymisestä semmoisesta, että eräässä huutokaupassa sain 38 euroa siitä huuosta. Omaa vikaa, kun ne tuotteet ei ollut kysyntää, vaikka se oli ihan hyvä. Ja sit se meni joku se 39 euroa tai joku tämmöinen meni siihen huutokauppamaksuihin, eli vähän yli. Tai joku, jäikö mulle euro vai menikö yli jomminkummin päin. Ja sitten siinä oli joku ränklinki, niin sanottapa ihan suoraan muuten se asia. Mä laitoin sille asiakkaalle sitten viestin semmoinen ilmeisesti, mitä ei ole saanut, en ajatellut, se oli vähän hölmösti tehty, niin että mulla olisi lisää niitä tuotteita, että jos haluat ostaa sammaan kassaan, niin olisi tulossa niitä eri. Niin tämä asiakas oli mennyt sinne huutokauppafirmaan rollimaan sitä hommasta. Niin sieltähän sutkahti mulle varoitus. Tai en mä tiedä, oliko se varoitus vielä siinä vaiheessa, vaan mitä se oli. Ja sitten mä sille asiakkaalle laitoin viesti, että no olipa aika raukasti. Mä ajattelin, että se olisit sinä hyötynyt, jos sä saat noita kaupaksi. Ja niin sehän raivostui ja halusi purkaa sen kaupan sitten. No mä ajattelin, että tietysti puretaan se kauppa, mutta et sä minulta voi niitä rahoja vaatia, kun sitten pitää sieltä huutokaupasta vaatia se raha, että minä olen miinuksella 1 euron tällä hetkellä. Ja laitoin sitten viestiä, että pallattakaa asiakkaalle se raha, että tälleen kerran tämä purkkautuu, niin pallatatta se huutomaksun. Ja pikkusen oli vähän ääreenä siinä tieten, niin ne sanoi, että päätetään yhteistyö sinun kanssa, kun vai heitä peruuttaa se raha, se huutokauppamaksu. Niin semmoisista ajatuksista yksi on kummunut, että ainakin jos minulla tulee semmoisia, että asiakas on vaikka pettynyt, hän ei nyt suoraan pettynyt siis tuotteisiin, vaan ilmeisesti sitten suuttui vielä mulle, kun mä sanoin takaisin siitä päin, että kun hän meni tavallaan kantelle, että mä oon yrittänyt myydä ohi, vaikka en mä nyt ajatellut sitä ehkä loppuun asti sitä asiaa. Oli mikä oli. Ja sitten vaati minulta maksua. Eli mulle olisi tullut se kaupankäynti maksaa 80 siinä vaiheessa. Ja tuottajat olisi pallattanut mulle ne muutaman kympin tuotteet. Niin minä, että jos minun huutokaupassa sitten, niin jos tulee tämmöinen pettynyt asiakas, niin minä pidän ne rahat sen aikaa, että se ostaja on nähnyt sen tuotteen ja saanut sen tuotteen ja puoli ja toisin kuitattu, että tuote on noudettu tai tuote on toimitettu. Niin tilitä ne rahat sitten myyjälle, eikä tule myöskään myyjälle kuluja siitä kumminkaan tuolla ja noin törkeästi, eikä toiselle osapuolelle. Oikeastaan ainoa, mille tulee lopulta, tulee sinne myyjällekin vaivaa ja harmia, mutta meillähän tulee kuluja siitä, kun maksuliikennettä tulee ja laitetaan myyntiin tuote, ei saata sitten siitä tuottoa, niin ei kuluja ellei kauppaa. Mutta meille on kuluja, vaikka siitä ei tuliskaan kauppaa. Eli markkinoidaan sivustoon, laitetaan tuotteita myyntiin ja sitten jos ei meikkää kaupaksi ne teidän tuotteet, niin meillä on tullut siis kuluja. Eli mun mielestä tämä on siis reilu sitten niin kuin myyjää kohtaan kyllä. Eli teitä, jos te laitatte Puutukkurin huutokauppaan tuotteita, niin ainakin Puutukkurille tulee kuluja. Tulee sitten teillekin jonkun verran kuluja.
vaivaa ja näin, mutta tuommoisen huutokauppasivuston ylläpito, niin niissä on omat kulunsa. Ja ainahan se työaika on 50 minuuttia, kun joku tuotteen sinne laittaa. Tämmöinen sivujuttutarina tähän, joka liittyy kuitenkin pinhasti tähän koko toukkuun, niin aika pienillä kuluilla siihen näin sitten tarjotaan. Ja siellä on nyt tällä hetkellä, vaikka tämä on nyt toinen mainosvideo, tämän jälkeen varmaan taas tuplantuu rekisteröityneet huutajat, mutta 153 näkyy olevan tähän mennessä siellä huutajia. Ja sitten toisille yrittäjille Metsämanikin tekee siitä mainosvideoja ja jos joku muukin vielä, niin ei tämä nyt ole keltää pois sitten. Hyvää asiaa ja kierrätyskunnia, jos saadaan kierrätettyä vaikka käytettyäkin tavaraa parempiin suihin niin sanotusti. Moikka!